Kurvessa. Toivottavasti, ja siellä ekas kurvissa oli jos jonkinlainen summa. Siellä on pälti ja siellä taitaa olla mettä vähällä jää. Korolle nousi kärkeen. Pöntönen kakkosena. Mentula tarkkailee siinä kolmospaikalla, kun tuo kaksikko rupee vielä kerrankin siinä nahistelemaan, niin Mikkohan on valmis kuittamaan heti. Kyttänen tulee nelospaikalla, Alperinne viitospaikalla. Paikalla jatkaa kälkiä keskeyttäneenä metsä vähällä. Ensimmäinen kierros täyttyy, ja se menee Korhosen jatkeen kiviin kakkosena. Pitäisi saada imu kiinni siellä. Tuo kärkikaksikko vielä jonkunlaisen iskun tuossa tekee, vai pääseekö sitten Korhonen karkuun? Siinä on jo parikymmentä metriä tuota keulaa, kun lähdetään A-finaalin viimeiselle kierrokselle. Korhonen. Tiukka taistelu, viimeiset ja tiukimmat kaarteet on nyt sitten kyseessä, että olisi varikkosuoralle tullut. Se on mielestäni se viimeinen paikka, missä voisi iskeä, mutta ne ei siholle pääse. Sitten onkin jo pitempää hajurakoa nilkuttaa sieltä varmaan neljänneksi kerkiä.